Nyt tein omasta mielestäni ainakin hyvät kaupat. Sonin MDR-V150 kuulokkeet Kirpputorilta, ja nämä on, näissä ei ole minkäännäköisiä käytön jälkiä, on niin kuin niin siistit joka puolelta. Niin tämmöiset sain 5 €. 7 € oli hinta, mutta vielähän se piti karjalaisen kauppamiehen tinkasta 2 €, kun sattui se myyjä olemaan paikalla siinä. Siinä niin tosiaan Sonin kuulokkeet. No näyttää olevan vielä tällä hetkellä ihan myyntituote. 23 € about hinta Suomesta ostettuna. Matkakuluinen, postikuluinen 25 €. Että eikö se ole ihan hyvä? Onko kellä kokemusta tästä Sonin mallista? Kertokaa mulle, teinkö hyvät kaupat vai teinkö hyvät kaupat? Noin, ja sitten sieltä löytyy, no pysypäs nyt jotenkin siinä. Perkele, pysy nyt vaikka niin. Löytyy toinenkin huikee vehe. Tää on bambusta tai puusta tää on tehty huilu, niin hirveen pehmeä ääninen. Mä oon vähän pikkusen tämmösen erilaisten musiikki... Missä te ootte? Siellä alhaalla ootte. Tämmösten erilaisten musiikkiinstrumenttien suuri fani. Joten sanois, että ihan ystävä. Niin niitä tulee aina ostettua sitten. Sitten löytyy tyttärelle ja tyttären miehelle, kun ne ostivat oman uuden kodin ja tänään ovat ensimmäisen yön siellä ja viettävät, niin niille löytyi semmoinen pahkakello, pahkasta tehty aika hieno kello takan päälle viemisiksi, kun kävin pyörähtämässä siellä. Mutta hei! Se on Jonetsilla pikkujoulukausi täällä tiiviimmillään ja oikein kiihkeimmillään menossa, että helekati hienoa pikkujoulua kaikille. Niin. Yksi asia vielä. Nyt löytyy tätä Red Orangea Joensuusta Niinivaaran S-Marketista. Siellä on tätä Red Orangea. Joku kehu, että on pirun paljon parempaa kuin keltainen. Ja niin muuten on. Ja käy paremmin minun mielestä tähän punaviiniin, kotiviiniin. Äläkääkä kommentoiko, että onpas sameeta. Onhan se sameetahan se on. Sameetahan se on, mutta hei. Jatketaan. Näihin tunnelmallisiin kuviin. Laittakaa kommenttia noista Sonin kuulokkeista ja laittakaa pikkujoulusta kommentteja. Laittakaa tuosta Red Orangesta kommentteja ja käskekää kavereitten tilata tää kanava tai joulupukki. Ei tuo lahjoja tänä jouluna. Se menee sillä tavalla nyt.